Eli ruotsin substantiivit. Substantiivit on suurin sanaluokka, vastaa kysymyksiin mikä, kuka, mitkä. Esimerkiksi ihmisiä, tunteita, paikkoja, eläimiä, asioita kuvailevat sanat on substantiiveja. Esimerkkejä substantiiveista on vaikkapa mamma, kärlek, Finland, hund, bok. Substantiivi voi olla joko en- tai et-sukuinen, vähän samalla tavalla kuin englannissa on ö- ja ön-artikkelit. Tosin Ruotsissa ei liity lausumiseen. Mutta jos et tiedä, niin hyvä arvaus on en-sukuinen sana, koska ne on 80% näistä substantiiveista. Loput 20% on et-sukuisia. Esimerkkeinä en-sukuisista sanoista en hund, a dog, en apa, en ape, et hus on sitten taas et-sukuinen sana. Englanniksi a house, et äpple, an apple. Substantiivilla on myös määräinen ja epämääräinen muoto. Voit ajatella englannin ö tai ön eroa the-artikkeliin verrattuna. Ruotsissa epämääräinen artikkeli hyppää sinne sanan perään, kun me halutaan määräinen muoto. Englannissa taas me vaihdetaan kokonaan artikkeli. Et-sukuisista sanoista artikkelista putoaa yksi T pois. Eli en hund on määräisessä muodossa hunden, et äpple on määräisessä muodossa äpplet. Sitten meidän pitäisi vielä tietää, mitä se on monikossa nyt, kun me tiedetään, mitä ne yksikössä on ne muodot. Monikossa on myös määräinen ja epämääräinen muoto. Englannissa monikon pääte on s ja määräinen artikkeli on edelleen se the. Ruotsissa me laitetaan monikon tunnus siihen sanan rungon perään. Ja sitten jos me vielä halutaan se määräiseen muotoon, me lisätään vielä yksi pääte sinne perään. Eli hundar on sama kuin dogs. Hundarna on sama kuin the dogs. Äpplen, et-sukuisesta sanasta, äpplen on sama kuin apples. Englanniksi äpplena on sama kuin the apples. Ja miten me ne päätteet sinne valitaan, riippuu deklinaatioista, eli tämmöisistä erilaisista luokista, jonka mukaan se sana taipuu. Aloitetaan ykkösestä. En flikka, eli en-sukuiset sanat, jotka loppuu a-han, saa monikossa päätteen or. En flikka, a girl, flikkan, the girl, flickor, girls, flickorna, the girls. Samalla tavalla menee en gaatta, gaattan, gaattor, gaattorna. Toisessa deklinaatiossa myös en-sukuisia sanoja. Esimerkkeinä en tidning, tidningen, tidningar, tidningarna. Ei enää OR-päätettä, vaan AR-pääte. En lag, lagen, lagar, lagarna. En-sukuisena tämä sana tarkoittaa lakia. Joissain kannattaa huomioida, että vokaali vaihtuu. En murmuuden, mödrar, mödrarna. Vanhoja skandinaavisia sanoja, jossa tapahtuu tuo vokaalivaihdos. Kolmas ryhmä on iso ryhmä, siellä on paljon sanoja. Monikon tunnus ER. En nyheät, nyheetten, nyheettää, nyheettänä. En daattor, daatton, datorer, datorena. Kirjoitusasu ei vaihdu, mutta lausuminen muuttuu. Täällä vaihtuu myös kirjoitusasu. En stad, staden, steder, steden. Sisältää myös et-sukuisia sanoja. Enimmäkseen en-sukuisia, mutta myös joitain et-sukuisia sanoja, jolla on sana siellä lopussa se painotus. Usein nämä on lainasanoja. Esimerkiksi sanat, jotka loppuu eri tai ori. Mutta myös esimerkiksi et café, caféet, caféer, caféerna. Nelosessa et-sukuisia sanoja. Et emne, emnet, emnen, emnena, et eple, eplet, eplen, eplena, monikon tunnus n. Vitosessa et-sukuisia sanoja enimmäkseen et hys, hysset, hys, hyssen, eli monikon tunnusta ei ole. Et lag, laget, lag, lagen. Täällä huomataan, että tämä sama lag-sana, mutta et-sukusena tarkoittaakin nyt joukkuetta eikä lakia. Ja monikossa ei tule päätettä.
Myös joitain ensukuisia sanoja löytyy, esimerkiksi are, ande, ende ja er-loppuisia, kuten lärare, läraren, lärare, lärarna. Ei monikon päätettä. Tämmöinen taulukko meille vähän näyttää, mistä me tiedetään, mikä pääte millekin sanalle tulee. Eli ensukuinen sana, joka loppuu a-haneen soffa, många soffor. Ensukuinen sana, joka loppuu e-hen, saa päätteen ar, poikki poikkara. EL-ER-päätteiset ensukuiset spegel, många speglar. Ing-loppuiset tidning, många tidningar. Ja lyhyet sanat. En stol, stolar. Ensukuiset nad tai het loppuiset en månad, många månader. Ne saa er-päätteen. Sitten tässä meillä on sekä en että et-sukuisia sanoja, jolla on lopussa se sanan lausumisen painotus. Esimerkiksi meillä oli se kaffe. Et kaffe, kaffe, er-pääte. Sitten en-sukuiset sanat, jotka loppuu or, ne menee myös tänne er-päätteisiin monikossa. En dator, många datorer. En-sukuiset sanat, jotka loppuu are, ne oli niitä, johon ei tullut sitä päätettä ollenkaan, eli en lärare, många lärare. Samaan ryhmään menee et-sukuiset sanat, jotka loppuu konsonanttiin. Et bord, många bord. Sitten taas et-sukuiset sanat, jotka loppuu vokaaliin, ne saa sen n-päätteen siellä monikossa. Et tekke, många tecken. Ja miten me käytetään niitä määräisiä ja epämääräisiä muotoja, niin tässä nyt alkaa muutamat esimerkit. Eli epämääräinen muoto artikkelin kanssa. Silloin kun se asia ei ole meille tuttu asia yhteydessä, sitä ei ole mainittu aikaisemmin. De köpte en stuga. Joku mökki jossain. Tai kun me vertaillaan kuin-sanan kanssa, eli som-sanan kanssa. Hen äter som en häst. Tai kun se sana edustaa jotain ryhmää. En finländare vill gärna ha skinka på julbordet. Epämääräistä muotoa voidaan joskus käyttää myös ilman artikkelia, esimerkiksi abstraktien sanojen kanssa ja gilla sport, tai ainesanojen kanssa hon dricker inte mjölk. Tai kun me puhutaan ammateista, kansallisuuksista ja niin edelleen vara- ja bli-verbien kanssa, hon är svensk, hon blev ekonom. Tai sitten jos meillä on sitä asiaa yleensä vain yksi, ja me käytetään verbeä ha, köpa, skaffa, få, ja myös kun puhutaan esimerkiksi perheenjäsenissä, niin yleensä ei laiteta artikkelia. Mamma har körkort, pappa skaffade sig mobil. Myöskään puhuttelussa ei tarvita artikkelia. Kära vän. Listoissa ja vakiintuneissa sanonnoissa ei tarvita artikkelia. Ta med dator, penna, kalender och mobil. Vi tycker om att vara vastu. Genitiivin eli omistusmuodon jälkeen ei laiteta sinne sitä artikkelia eikä myöskään määräisen päätettä. Kaisas hund. Ei myöskään näiden sanojen kanssa. Nästa följande någon, ingen, varje, samma, denna, vilket, vartannat. Esimerkiksi nästa sommar, varje dag, följande gång, någon bil, samma vecka, ingen person, denna stol, vartannat år, vilken väska. Ei tarvitse siis laittaa artikkeli. Määräistä muotoa sitten taas käytetään, kun me tunnetaan se asia jo siitä asiayhteydessä tai se on mainittu aikaisemmin. Kunde du öppna fönstret? Yleensä kun puhutaan vaatteista tai kehonosista, ja har ynti hyvät. Tai kun sitä substantiivia määrittää aika tai paikka sen jälkeen. Festen på stranden var kul. Tai kun me käytetään sitä geneerisesti, eli semmoisena yleisenä viittauksena. Lejonen sover 20 timmar i dygn. Idiomit vakiintuneet tämmöiset ilmaisut. Nedre våningen, svenska språket, röda kurset, högra sidan. Määräinen muoto voidaan laittaa myös verbin jälkeen, jos se verbi ilmaisee muutosta, höja lönerna, ja myös näiden jälkeen. Den här, den där, hela, själva, båda, förra. De här skorna, det där huset, denna veckan, själva drottningen, hela dagen, förra året, båda tjejerna. Ne olisi siinä sitten ne ruotsin substantiivit.